saattaa syntyä. Katsotaan. Tää on käyty luuttiin varmaan. Joo, mennäänkö vaikka tänne mettään vähän tuota ota. Pellaa. Missä? Tuolla. En osaa sanoa ilmasuuntaan sen väijyy, mutta tuu tänne taakse. No keltainen kypärä päässä. Tulee tää tie oikea puolta. Mä oon ammusessa tullut elikään. Joo, tuossa se. Hi, what are your intentions, man? Ampun näköjään. Joo, se on kuollut, Se on kuollut, elää... Ennä, menee varusteeksi. Huh, vittu. Nost, otikkana osuma, otikkana. Otin, mutta ei se ollut kuksu. Vittu, mä oon kato epäärä, kun mä sitä oskato yrittänyt jututtaa sitä. Heti kun se nosti asseni, mä ampun.